Kiitoksia ja hyvää aamupäivää minunkin puolestani. Pitäneen sitten tässä kaikkien tuulaa onnitella tässä eturivissä. Mun oli, jos joku huomasikin tuolta, että mun oli pakko pitää kameraa esillä ja ottaa kuva siinä vaiheessa, kun tämä oli kuin palkinto gaalassa tai missikilpailun voittaja julistettiin, niin se oli päivän hauskin näky. Mutta tähän tupakkalain ison setin perään vähän pienempi setti, mutta kuitenkin teille muistutukseksi eräs toinen tärkeä laki, joka itse asiassa koskee kaikkien jollain tavalla päihteiden kanssa tekemisissä olevien yhteistä työtä. Eli laki ehkäisevän päihdetyön järjestämisestä. Ehkäisevä päihdetyö, jonka vielä noin 10 vuotta sitten ainakin Wordin oikolukuohjelma korjasi muotoon ehkäisevä päihdeyö, niin tulee tämä lyhenne EPT. Ja siitä tähän nyt tämmöinen lyhyt katsaus, mitä ihmettä tällä oikein tarkoitetaan. EPT-laki itse asiassa julkaistiin suunnilleen tasan vuosi sitten tässä samassa salissa. Ja se perustuu vanhaan raittiustyölakiin. Ja tietysti meillä perusteena on se, että julkisen vallan tulee edistää väestön terveyttä. Ja tietysti esimerkiksi se, että mitattuna väestöryhmien kuolleisuuseroilla puolet terveyden epätasa-arvosta syntyy alkoholista ja tupakasta. Mutta meillä on tietysti muutakin. Meillä on muitakin haittoja. Meillä on tietysti alkoholi, meillä on tupakka, jonka haitat ei teille ole millään tavalla epäselviä. Sitten meillä on kuitenkin huumeiden käyttö ei ole varsinaisesti mikään kansanterveyshaitta vielä. Me ei olla niin kuin välttämättä sillä tasolla. Mutta kuitenkin meillä on tiettyjä haittoja, jotka kuormittaa meidän yhteiskuntaa, tiettyjä asioita, joihin pitää puuttua. Ja sen lisäksi rahapelihaitat on sellainen asia, mikä koskettaa useita suomalaisia vuosittain, aiheuttaa meille kuluja ja haittoja. Tosin muiden näiden haitallisten asioiden, mä huomasin juuri tehneeni yhden virheen, joten mä käytin mun konettani muistitikkuna täällä, mutta mä unohdin, että mun pitää painaa tuolta. Että tämä oli mielenkiintoinen esitelmä tähän mennessä, pahoittelut. Eli meillä on alkoholi, tupakka, meillä on huumausaineet ja meillä on rahapeliasiat, jotka kaikki aiheuttavat meille merkittäviä kustannuksia kuitenkin yhteiskunnassa. Muiden kustannuksia on toistaiseksi laskettu paitsi rahapeliasioissa. Ja mikä näitä kaikkia asioita yhdistää, se on ehkäisevä päihdetyö, se on tämä kolme kirjainta eli EPT. Eli se, että on helposti voi käydä niin, että jos pyörii eniten alkoholiasioiden kanssa, ajattelee vain alkoholilakia, tupakka-asioiden kanssa tupakkalakia ja niin edelleen. Mutta meillä on kuitenkin tämä yhdistävä tekijä, koska meillä on samoja menetelmiä ehkäisevän päihdetyön puolella. Me tiedetään ehkäisevästä päihdetyöstä se, että Ei ole yksin välttämättä järkevää ehkäistä vain yhtä asiaa. Se on niin kuin 20 vuoden takaista juttua, että ehkäistään ainoastaan tupakointia. Puhutaan ainoastaan tupakoinnista nuorille ja sitten seuraavaksi puhutaan alkoholista ja seuraavaksi puhutaan huumeista. Vaan nykykäsityksen mukaan nämä on sellaisia asioita, mistä sellaisen yleisen hyvinvoinnin kanssa puhutaan yhdessä. Ja sen takia on hienoa, että meillä on myös EPT-laki tässä asian tukena. EPT-laki itsessään on aika lyhyt. Mutta sen tarkoitus on toimia kaiken niin kuin kunnissa tehtävän työn ohjaajana. Se laajentaa ja päivittää nyt vanhasta raittiustyölaista tämän ehkäisevän päihdetyön sisällön. Ja tosiaan rahapelaaminen on nyt mukana tässä ihan lakisääteisessä ehkäisevän päihdetyön kokonaisuudessa. Tämä laki vahvistaa ehkäisevän päihdetyön valtakunnallista ohjausrakennetta. Eli THL on nyt mainittu laissa tärkeänä ohjaajana, ja THL:n rooli on iso tämän lain toimeenpanossa. Tämä laki nostaa esiin nyt myös nämä haitat muille kuin käyttäjälle itselleen. Sehän on se yksi syy, miksi tupakkaehkäisy on niin suuri menestystarina, on se, että on pystytty niin kiistatta osoittamaan se, miten tupakointi aiheuttaa haittoja muille. Tämä on yksi siellä menestystarinan taustalla. Mutta samalla lailla haittoja muille aiheuttaa muut päihteet ja rahapelaaminen. Tässä on myös nostettu tutkimus- ja seurantatiedon merkitys. Meidän on tiedettävä asioista, tilanteesta, meidän on seurattava, mitä siellä kentällä tapahtuu. No, tässä laissa myös nivotaan tämä ehkäisevä päihdetyö sitten hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen suunnitteluun, seurantaan ja arviointiin. Ja tässä on sinänsä linkit sitten myös terveydenhuoltolain puolelle. Ja
Ja nyt sitten tässä on nimenomaan tämä monialainen ja monitoimijainen yhteistyö, uusien toimijoiden ja koordinoinnin tarve ja painottaa asukkaiden mukaan ottamista mukaan ehkäisevään päihdetyöhön. On puhuttu siitä, että miksi me tarvitaan ehkäisevän päihdetyön oma laki, miksei sitä voi laittaa terveydenhuoltolakiin, miksei sitä voi laittaa sosiaalihuoltolain pykäläksi, miksei sitä voi laittaa johonkin muun lain pykäläksi. Nämä on kaikki ihan hyvä kysymys, mutta miksei voisi. Ja, mutta yksi syy, miksi me haluttiin kuitenkin puhua tämän oman ehkäisevän päihdetyön lain puolesta, on se, jonka te tietysti hyvin tiedätte, että tätä työtä ei tehdä vain yhdellä sektorilla. Et helposti kävisi niin, että jos se olisi terveydenhuoltolain alla, niin saattaisi kokea, että no okei, tämä on terveydenhuollon asiaa. Toisinpäin se on sosiaalihuolto, tämä on vain sosiaalihuollon asiaa. No entä jos olisi nuorisolaissa, miten poliisi, miten valvonta, tulli, miten muut asiat, jotka liittyy näihin asioihin. Eli näin ollen, kun me puhutaan ehkäisestä päihdetyöstä, me ajatellaan laajasti päihdehaittojen ehkäisyä, ja silloin siihen kuuluu ihan koko ketju. Meillä on tälläkin hetkellä nyt varsinkin tämä uusi tupakkalaki aivan erinomainen, mutta ilman, että sitä valvotaan, niin sitten se laki on vaan nippupaperia. Me tarvitaan sen lain valvontaa, sen toimeenpanoa, ja siihen me tarvitaan myös vaikka sitten tosiaan lainvalvontapuolelta meidän tulliviranomaisia, jotka täällä on tänään myös teille puhumassa. Sen takia ehkäisevän päihdetyön laki, se korostaa sitä, että tätä oikeasti tehdään yhteistyönä, ja meillä on tavallaan oikeus ja velvollisuus tehdä tätä asiaa yhteistyönä. No, laki on, niin kuin totesin, se on laki, miten se muutetaan sitten toiminnaksi. Samaan aikaan, kun laki tuli voimaan 1.12. viime vuonna, julkaistiin ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelma, jossa vetovastuussa on THL ja sen vetäjä Jaana Markkula istuu tuossa eturivissä. Eli on myös tämmöinen paketti, jossa annetaan suuntaviivat tulevien vuosien yhdessä tehtävälle ehkäisevälle päihdetyölle. Eli ikään kuin lain käyttöohje. Eli tämä on suunnattu erityisesti kaikille, mutta erityisesti toimijoille kunnissa ja alueilla ja kaikille niin kuin kuntien ja alueiden työtä tukeville kansallisille toimijoille. Eli meidän näkemyksen mukaan ehkäisevä päihdetyö kuuluu kaikille. Ja siinä on 6 painopistealuetta. Tämä on sellainen asia, johon mä en nyt sen tarkemmin mene, hankkikaa tai sen saa sen julkaisun netistä, mutta nostanpa sieltä esiin, että siis mainitaan myös tupakka-asiat useammassa kohdassa, ja yksi tosiaan tavoite on tämä riskikäyttö ja haitat tunnistetaan sekä tukea tarjotaan varhaisessa vaiheessa. Eli siellä esimerkiksi yhtenä tärkeänä asiana on tunnistaminen ja sitten esimerkiksi tupakkavieratuksen tarjoaminen kaikille tupakoitsijoille ja muut tämmöiset niin kuin varhaisen puuttumisen asiat, jotka on meille tärkeitä. Ja tässä on niin kuin yksi taustasyy sille, miksi oli helppo perustella esimerkiksi tätä Filhan uutta hanketta kärkihankeasioihin, koska meillä on EPT-ohjelmassakin nostettu esiin, että tässä on tunnistettu tämmöinen tarve, mikä meillä on ja sitä tulee viedä eteenpäin. No, tänään te kuulette pakasta, joten mä jätän tämän nyt tähän pinkkiin diaan, tai mikä lila tämä nyt kenen värinen on, mutta tämä on yksi sellainen toimintamalli, minkä mä halusin ottaa tähän esiin, vaikka teillä tuolla on vielä kuntanäkökulmasta erikseen tulee vielä Kuopion kaupungilta teille kertomaan pakasta, mutta tämä on niinku tiiseri niinku kunnon elokuvissa. Eli jos ette vielä tiedä, mitä pakka tarkoittaa, tämän päivän jälkeen tiedätte, Ja toivottavasti opitte, että siinä on erinomainen tapa toimia yhdessä useiden näiden ikärajavalvottavien tuotteiden osalta. Eli tässä yhdistyy alkoholi, tupakka ja rahapeliasiat mitä luontevimmalla tavalla yhteen, kun tehdään viranomaisyhteistyötä yhdessä. Esimerkiksi siinä, että ikärajavalvonta todella siellä alueella ja kunnassa toteutuu. Tässä työmallissa ollaan oikeasti kädet savessa ihan, mutta ei sillä tavalla, että joku ulkopuolelta tulee sanomaan, että vitsi kun te yrittäjät olette huonoja, kun te sitä röökiä myytte niille alaikäisille. Ei, vaan yhdessä yrittäjien kanssa tehdään sitä työtä. Mietitään, mitkä on ne keinot puuttua
ja näin. Että se tehdään semmoisella niin kuin positiivisen yhteistyön tavalla, eikä sillä, että syytellään, että kuka tässä nyt on eniten syyllinen näihin. Muutenhan meillä on myös lainsäädäntömuutoksessa ollut, eli tupakkalaki, uusi alkoholilaki 2017 tai 2018, se jää nähtäväksi. Päihdehuoltolain ja mielenterveyslainkin uudistamisesta on päätetty, mutta se, että milloin se sitten tulee voimaan, on eri asia. Ja tosiaan tämä sote- ja maakuntauudistus koskee meitä kaikkia tulevaisuudessa. Se, että meillä tulee tulevaisuudessa olemaan ehkäisevää päihdetyötä sekä tuolla maakunnan tasolla että kunnan tasolla. Ja se on varmasti hyvä toimintamalli, koska me ei voida, koska niin kuin te tiedätte, tupakkaehkäisykään ei ole pelkkää sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Sitä tapahtuu nuorisotoimessa, tapahtuu monessa muussa asiassa, eli me ei saada unohtaa sitä kuntatasoa. Me ei voida siirtää kaikkea ehkäisevää päihdetyötä kuntatasolta maakuntatasolle, vaan se kuuluu tuonne molemmille tasoille, maakuntiin, koordinointi tai tämmöinen alueellinen, ja sitten kunnilla on kuitenkin se tärkeä siinä arjen, ihmisten arjen, yleisen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kanssa. Ehkäisevän päihdetyön ohjelma on julkaissut lukuisia eri tukimateriaaleja. Tänään niistä voi kysyä tosiaan vaikka tuolta Jaanalta lisää. Ja koska olen niin kovin reilu, niin tähän esitelmän loppuunkin laitoin Jaanan nimen ja puhelinnumeron. Joten kiitoksia tästä ja toivottavasti tämä innostaa teitä tutustumaan ehkäisevän päihdetyön ohjelmaan myös. Kiitos. Kyllä. Innostuneet aplodit taas seisaltaan. Kiitos. Kiitos Elina. Selkeä esitys. Kun jokainen on noussut vähän ylös ja alasin sinä aikana ehtii seuraava puhuja, ylitarkastaja Reetta Honkanen Valvirasta tulla paikan päälle. Ole hyvä, kommenttipuheenvuoro ja sitten sen jälkeen keskustelua.